hallitsevan maailmanmestarin Michael Schumacherin. Häkkisen paluu radalle oli tarkoin varjeltu salaisuus. Paul Ricardin radalle ei päästetty ulkopuolisia ikuistamaan tapahtumaa. Mikan ajoa seurasivat muun muassa Keke Rosberg, Alain Prost ja Mercedeksen kilpailujohtaja Norbert Hauff. Muutaman rauhallisen kierroksen jälkeen Mika näytti epäilijöille, että ajotaidot ovat yhä tallella. Ensimmäisten 30 kierroksen paras aika jäi vain aavistuksen Rubens Barrichellon ajasta. 30 kierroksen jälkeen Mika vetäytyi varikolle hetkeksi, vain palatakseen radalle entistä ehompana. Seuraavien 36 kierroksen aikana hänen kovin kierrosaika oli jopa nopeampi kuin Michael Schumacherin samalla radalla aiemmin talvella kellottama aika. Jotain Häkkisen nykykunnosta kertoo sekin, että toisen jakson aikana hän ajoi 25 nopeaa kierrosta, joiden ajat olivat sekunnin sisällä. Mika itse, sen enempää kuin Keke Rosberg tai McLaren talli, eivät kommentoineet ensimmäistä testiä. Mercedeksen kilpailujohtaja Hauff sen sijaan myönsi, että 3 kuukauden tauon jälkeen Mikan esitys oli erittäin lupaava.